Ja oikein mukavaa päivää vaan teille kaikille siellä kotikatsomoissa ja tervetuloa mukaan Pilsan kakkoskurssille risteytystehtävien pariin. Risteytystehtävät ovat tärkeitä monellakin tavalla Pilsassa, mutta erityisen ajankohtaisiksi ne ovat tulleet uhanalaisten lajien suojelussa, jossa yritetään ymmärtää populaatioiden geneettistä monimuotoisuutta ja niitä asioita, jotka köyhdyttävät populaatioiden geneettistä pääomaa. Esimerkiksi vaikka kadottavat jostakin porukasta eli populaatiosta vaikkapa pakkasen kestävyysgeenejä, jotka täällä Suomessa esimerkiksi ovat erittäin tärkeitä. Itse ilmiöt täällä risteytystehtävissä eivät ole kamalan monimutkaisia. Tähän sisältyy kuitenkin aika paljon vierasperäisiä uusia sanoja, joiden oppiminen on tärkeätä. Esimerkkeinä on sellaiset kuin alleeli, locus, heterozygootti, homozygootti, resessiivinen, dominoiva ja niin edelleen. Tässä siis pyörii tällaista tietyllä tavalla vähän snobistista slangia. Kaikille noille äsken mainituille voitaisiin varmaan keksiä joku hyvä suomalainenkin vastine. Ensi näkemältä tehtävät, joita täällä vastaasi tulee, kuulostavat aika hupaisilta. Monesti ne tuntuu vähän sellaisilta, että kun pistetään punainen ja vihreä tonttu koiran koppiin, niin kuinka monta menninkäistä mahtuu savusaunaan? Perustele vastauksesi risteytystaulukoin. Mutta kun näihin vähän tarkemmin tutustuu, niin havaitsee, että itse asiassa täällä kaikeksi onneksi on ihan tietty sellainen risteytystehtävien kirjo. On muutama perustehtävätyyppi, jotka pitää vain oppia tunnistamaan. Ja siinä vaiheessa, kun sitten tunnistaa, minkä tyylisestä tehtävästä on kysymys, niin itse sen tehtävän ratkaiseminen on aika mekaanista. Ja tämä on sellainen asia, jonka mä haluaisin sullekin siellä kotona saada nyt sitten loksahtamaan tuolla pääkopassa, että sä saisit sellaisen ikään kuin ammattinaisen tai ammattimiehen suhteen näihin tehtäviin. Tuosta vaan poikki ja pinoon. Tämä tehtävä on tällainen. Tästä löytyy nämä tietyt tuntomerkit. Ja tämä ratkii näin. Sitten sä saat edes toisen tehtävän. Jaaha, tseka taas tästä äkkiä, mitkä asiat tässä nyt olisi tämmöisiä lajityypillisiä. Ja sitten kun sä taas tunnistat ne, niin sekin tehtävä ratkeaa tuosta. Näitä tehtäviä ei oikeastaan opita lukemalla tai kuuntelemalla. Ihan samaan tyyliin kuin vaikkapa lumilautailua tai tennistä ei opita lukemalla ja kirjoista. Näitä täytyy itse tehdä. Ja tuolla verkossa onkin valmiita tehtäviä malliratkaisuineen. Ja toivoisin, että sinä siellä kotona käyt lävitse kaikki ne tehtävät, mitä siellä verkossa on. Ne on ryhmitelty sinne tehtävätyypeittäin niin, että kun käyt ne kansiot lävitse numerojärjestyksessä, niin silloin tehtävät vaikeutuu asteittain. Ja ne ovat siellä myöskin siinä järjestyksessä, kun me ne näillä luennoilla käsitellään. Mä yritän muistaa aina tuolla luentojeni kuluessa sitten vähän mainita, että mistä kansiosta sun kannattaisi nyt sitten ne tehtävät tehdä. Eli tällainen reipas halu hakkuu meininki näihin risteytystehtäviin ja homma on sitä myöten hoidossa. Tervetuloa tosiaan mukaan. Tuossa on kaavakuvana solu, jossa on tuma, ja siellä tumassa on nyt sitten ainetta nimeltä DNA. DNA ei ole tuolla solussa yhtenä ainoana pitkänä nirunaruna, vaan se on sinne paloiteltu lainausmerkeissä vähän lyhyemmiksi jaksoiksi, joita kutsutaan kromosomeiksi. Ja mä merkkaan nyt tähän näkyviin vaikka muutaman kromosomin tähän soluun. Jos tuollaisesta kromosomista otetaan mojova suurennos vaikka tolta pätkältä, tuosta ruvetaan katsomaan, että ahaa, mitä se oikein onkaan, niin todetaan, että no, se on sitä tuttua DNAta, kaksoiskierteistä tikapuun muotoista molekyyliä, jossa on se ykköskurssista tuttu nukleotidirakenne, kaikki ne sokereine, fosfaatteine ja emäksineen. No, geeni on sellainen jakso DNA-rihmaa, joka sisältää yhden proteiinin rakenneohjeen. Ja täällä nyt sitten näitä geenejä tietysti DNAssa on. Tuossa voi olla vaikka geeni ykkönen, tuolla vähän matkan päässä joku toinen geeni. Ja täällä vaikkapa geeni kolmonen.
Voi olla, että tuo eka geeni vaikuttaa vaikkapa ihon väriin. Tämä jälkimmäinen geeni voisi vaikuttaa hiusten laatuun. Ja tuo kolmas geeni esimerkiksi vaikkapa lihassolujen supistumisnopeuteen. Hilpeä asia tässä biologille kaikkein pyhimmässä molekyylissä, eli DNAssa, on se, että suurin osa siitä ei ole tällaista geeni-informaatiota sisältävää. Nämä varsinaiset proteiinien rakenneohjeet, eli geenit, kattavat tästä DNAsta suurin piirtein 3%. Ja 97% DNAn pituudesta on sitten niin sanottua nonsense-DNAta, joka nyt voidaan sitten vaikka suomentaa älä mölö nonsense. Taitaa olla sijaan saksa suurin piirtein suomeksi. No se, että DNAsta suurin osa on tuollaista nonsense-DNAta, puskuroi meidän solujamme viruksia vastaan. Nimittäin virukset ovat sellaisia eliöitä, jotka lasauttaa omat geeninsä jonkin isäntäsolun geenien joukkoon. Ja nyt kun tätä nonsense-DNAta on suurin osa tästä meidän solujemme informaatiosta, niin on aika epätodennäköistä, että viruksen geenit osuisivat juuri jonkun ratkaisevan tärkeän toimivan geenin sisälle. Todennäköisempää on, että se virus mäjähtää tuonne jonnekin merkityksettömään kohtaan tuota DNAta ja tällaista yksittäistä kromosomia. Tämä kuva tässä taululla esittää meidän jokaisen traagista elämänkaarta. Siitä ilmenee sellainen asia, että me olemme kaikki saaneet alkumme romanttisen kynttiläillallisen tuloksena. Tämä karu tilannehan todettiin jo tuolla ihan Bilsan ykköskurssilla. Ja syntyy zygootti eli hedelmöittynyt munasolu, joka sitten käy lävitse kaikki yksilön kehityksen keskeiset vaiheet. Morula, blastula, gastrula, neurula. Ja tuottaa lopulta sitten valmiin hienon yksilön, joka kömpii maailmaan kuin kaniini taikurin hatusta. Geneettisesti tämä kyseinen tapahtumasarja on sellainen, että siittiö ja munasolu tuo DNAta syntyvään alkioon, ja kumpikin sukupuolisolu tuo sitä suurin piirtein yhtä paljon. Jos nimittäin täällä siittiössä on jollakin lajilla, tämmöisellä kuvitteellisella lajilla, yksi tämmöinen pitkä kromosomi, niin voidaan olla varmoja, että tuolta munasolusta myöskin löytyy täsmälleen samannäköinen vastinkromosomi. Samaten jos täällä munasolussa on yksi tällainen pikkukromosomi, niin voidaan olla varmoja, että siittiöstä, sieltä täytyy löytyä myöskin ihan samannäköinen ja samankokoinen vastinkromosomi sille lyhyelle kromosomille. Eli näitä samannäköisiä kromosomeja kutsutaan toistensa vastinkromosomeiksi. Samannäköisyys täällä ulottuu kuitenkin myös pintaa syvemmälle niin, että jos tiedetään, että vaikkapa tuossa kohdassa sinisessä kromosomissa on geeni A, niin voidaan olla varmoja, että tässä samaisessa paikassa munasolunkin vastinkromosomissa on siihen samaan asiaan vaikuttava geeni. Näitä samassa kohdassa saman näköisessä kromosomissa olevia geenejä kutsutaan toistensa vastingeeneiksi. Eli meillä on vastinkromosomit. Ja sitten on kas kummaa vastin geenit. Tämä geenin paikka tuolla kromosomistossa tuntee vielä semmoisen hienon nimen kuin locus. Ja nythän tuo sana on varmastikin samaa juurta kuin englannin kielen sana locality, eli paikka. Mutta kun tämä perinnöllisyystiede on nyt tämmöistä kauhean hienoa, niin täällä näitä tämmöisiä slangisanoja nyt sitten esiintyy. Eli locus on geenin paikka lajin kromosomistossa. No tuossa jo vähän tuli rivien välistä esille se, että kullakin lajilla on juuri sille lajille ominainen kromosomien lukumäärä. Ihmisellä näissä tavallisissa eli somaattisissa soluissa on 46 kromosomia. Ja sitten se toinen solutyyppi, jota meidän elimistössä on näiden somaattisten solujen ohella, ovat nimenomaan sukupuolisolut. Ja niissä on
puolet siitä kromosomien lukumäärästä, kuin mikä näihin somaattisiin soluihin tulee. No, tämä kromosomien lukumäärä niin on nyt sitten vielä sanastollisesti tämmöinen kohtalaisen tärkeä asia. Tämä kromosomien lukumäärä, mikä on täällä sukupuolisoluissa, niin on nimeltänsä haploidi. Ja usein puhutaan haploidista kromosomistosta. Ja se kromosomimäärä, mikä tulee tänne kehittyvään zygoottiin, on sitten nimeltänsä diploidi kromosomisto tai diploidinen kromosomisto. Molempia voi ihan hienosti käyttää. No, tää di tarkoittaa kakkosta ja haplo tai hap tarkoittaa nyt sitten ykköstä. Suomeksi puhutaankin yksinkertaisesta peruskromosomistosta ja kaksinkertaisesta peruskromosomistosta. Tämä kromosomimäärä, mikä on täällä sukupuolisoluissa, eli tämä haploidikromosomisto, on myöskin siis peruskromosomisto. Se on ikään kuin se yksi satsi, joka tulee. Tällainen perussatsi kummankin sukupuolisolun mukana. Kromosomien lukumäärä ei kerro lajin kehittyneisyydestä höykäsen pöläystä. Joillakin liljakasveilla niin niillä on yli 1000 kromosomia. Sen sijaan ihmisellä esimerkiksi niin on 46. Olennaista on se, miten ne geenit sitten säätelevät toinen toisiaan, minkälainen se on se ikään kuin se solun sisäinen vuorovaikutuksen taso. Siinä se lajin kehittyneisyys sitten tulee esille. Evolutiikkaa opiskellessamme totesimme semmoisen hauskan seikan, että geenit muuttuvat ajan kuluessa, ja useimmista geeneistä on täällä elämän markkinoilla, tuolla pubeissa, liikkeellä, vähän erilaisia geeniversioita. Ja nyt kun me saadaan jokaista geeniä tämmöinen hauska tuplavarustus, ikään kuin aina yksi kopio munasolulta ja sitten varmuuskopio, tietoteknistä termistöä hyödyntääkseni tuolta siittiöltä, niin on olemassa sellainen mahdollisuus, että täältä tulee kummaltakin vanhemmalta tällainen kivasti samanlainen geeniversio. Ja jos tämä nyt vaikka aiheuttaisi tälle otukselle punaista väriä, niin kun se saa kummaltakin vanhemmalta tuollaisen punaisuusgeeniversion, niin yksilöstä sitten tulee punainen. Mutta voidaan helposti kuvitella tilanne, että markkinoilla liikkuisikin vaikkapa punaisuutta aiheuttavia geeniversioita ja sinisyyttä aiheuttavia geeniversioita. Ja silloin voi käydä näinkin, että tulee toiselta vanhemmalta tuollainen punaisuusgeeniversio ja toiselta vanhemmalta sitten sinisyysgeeniversio. Tätä geeniversioiden yhdistelmää, joka täällä nyt sitten mätkähtää tähän hedelmöittyvään munasoluun ja sitä myötä kaikkiin syntyvän yksilön soluihin, kutsutaan genotyypiksi. Tämä yksilö, joka tässä nyt saa toiselta vanhemmalta A1-geeniversion, eli alleelin, pannaan sekin tuohon näkyviin. Tämä alleeli on nyt taas tämmöinen vierasperäinen sana, joka suomeksi tarkoittaa geenistä olevaa muunnosta. Niin tämmöinen yksilö, joka saa toiselta vanhemmaltaan A1-alleelin ja toiselta vanhemmaltaan A2-alleelin, niin hän on nyt sitten genotyypiltään tällainen kuin A1A2. Kun markkinoilla nyt liikkuu näitä kahta eri alleelia, niin tässä on olemassa tietysti pari muutakin alleeliyhdistelmävaihtoehtoa. Voi olla, että joku toinen yksilö saa toiselta vanhemmaltaan A1 ja toiseltakin vanhemmaltaan A1. Eli tämmöisen yksilön genotyyppi olisi A1A1. Ja vastaavasti tietenkin voi olla myös se mahdollisuus, että kummaltakin vanhemmalta tulee toi alleeli A2 ja genotyypiksi tulee A2A2. Nämä ovat siis yksilön genotyyppejä. No, toinen täällä risteytysasioissa kummitteleva käsite on fenotyyppi. Ja tämä feno
viittaa englanninkielen sanaan phenomen, joka tarkoittaa ilmiö, ja suomeksi tämä fenotyyppi on ilmiasu. Se tarkoittaa sitä yksinkertaisesti, miltä tuo yksilö näyttää. Ja jos meillä nyt olisi sellainen asetelma, että tuo A1 aiheuttaisi vaikkapa punaisuutta, pannaan tuohon, ja alleeli A2 aiheuttaisi vaikkapa sinisyyttä, niin on ihan selvää, että jos kummaltakin vanhemmalta tulee tällainen punaisuutta aiheuttava geeniversio, niin yksilö on tietenkin punainen. Jos kummaltakin vanhemmalta tulee sinisyyttä aiheuttava geeniversio, niin silloin yksilö on sininen. Yksilön fenotyyppi on siis sininen. Mutta tämä, että toiselta vanhemmalta tulee punaisuutta ja toiselta sinisyyttä aiheuttava alleeli, niin se, minkälainen fenotyyppi tälle yksilölle tulee, riippuukin näiden kahden eri alleelin keskinäisestä dominanssisuhteesta. Ja sitä asiaa mä nyt selitän sitten seuraavaksi tuossa taululla. Panoroin jälleen tässä hieman ja olen pannut tänne valmiiksi hieman esimakua. Täällä näkyy, mitä nämä alleelit aiheuttavat. A1 pyrkii aiheuttamaan punaisuutta, A2 sinisyyttä. Ja joidenkin geenien osalta on niin, että nämä eri alleelit ovatkin keskenään yhtä voimakkaita. Jos dominanssisuhde on tämänkaltainen, niin tämä A1-A2 yksilö on fenotyypiltään sinisen ja punaisen välimuoto, eli sinipunainen. Ihan niin kuin teidän opettajanne silloin, kun alkaa keittää konehuoneen puolella. No, nyt useimpien geenien osalta täällä risteytystehtävien maailmassa asia on kuitenkin niin, että kun tulee näitä erilaisia alleeleita yksilölle, niin niistä alleeleista toinen pystyykin kääntämään sen toisen alleelin off-asentoon. Tämmöinen dominanssisuhde voidaan merkitä vaikkapa näin, että A1 on kerta kaikkiaan niin kuin suurempi kuin A2. Eli nyt vaikkapa tämä punaisuus niin voisi olla näin järeä, että se saa kääntymään tuon A2 off-asentoon. Ja silloin tästä A1 käytetään nimitystä dominoiva alleeli. Ja se alleeli, joka menee sitten off-asentoon, niin on resessiivinen alleeli. Mikäli tämä dominanssi on näin järeä, että toinen on selvästi dominoiva ja toinen resessiivinen, niin ei suositella tällaista merkintätapaa, jossa käytetään samaan näköistä aakkosta ja pannaan ykköstä ja kakkosta. Vaan käytössä on merkintätapa, jossa tuo dominoiva geeniversio, eli alleeli, niin sitä merkitään jollakin aakkosella. Sen voi yleensä ihan vapaasti valita. Ja tämä resessiivinen geeniversio merkitään saman aakkosen pikkukirjaimella. Eli tosiaan, tämän merkintätavan ylitse on syytä vetää suorastaan olgaimet, eli henkselit, ja käyttää tällaista merkintätapaa. No näistä tämmöisistä alleeliyhdistelmistä, joita tässä nyt tarkasteltiin, niin niille kullekin on nyt sitten pakenen sentään omat nimityksensä. Sellainen yksilö, jolla on kaksi kappaletta tätä dominoivaa alleelia, on nimeltänsä dominoiva homozygootti. Dominoiva homozygootti. Tämä zygootti voidaan suomentaa parivaljakko. Ja geneettisesti me ollaan ikään kuin parivaljakko. Meillä on jokaista vastin kromosomia kaksi kappaletta, jokaista vastin geeniä kaksi kappaletta. Eli me ollaan tämmöinen parivaljakko. Ja nyt homoparivaljakko tarkoittaa sitä, että ne on samankaltaiset nämä alleelit. Ja tässä se on dominoiva, tämä vahvempi geeniversio. No, sitten sen vastaparina voi olla tietysti tämmöinen resessiivinen homozygootti, jossa on pikkukirjainta kaksi kappaletta.
Jos nyt ajatellaan tätä meidän asetelmaamme, niin tällainen pikkukirjain yksilö olisi tietenkin fenotyypiltään sininen. Ja sitten tämä tilanne, jossa yksilö saa toiselta vanhemmaltaan dominoivan ja toiselta resessiivisen alleelin, niin tästä käytetään nimitystä heterozygootti. Eli tämmöinen erilaisparivaljakko, heterozygootti. Ja tuossa nyt tulikin jo esille, että se olisi siis punainen fenotyypiltään tässä esimerkissä. Aika paljon näitä sanoja, erilaisia uusia käsitteitä täällä vilisee, niin kuin nyt jo varmaan tässä vaiheessa huomaat. Mutta nämä on vaan opeteltava, ei niitä nyt hirveän paljon ole. Mutta jonkun verran kuitenkin. Nyt mä palaan tähän ensimmäiseen kuvaan, jossa täällä hortoilee tämä yksilö, joka on nyt saamassa vanhemmiltaan tätä geneettistä painolastia. Ja tarkastellaan pikkasen tätä elämänkaarta nyt sitten tässä vielä eräästä näkökulmasta. Tuossa tuli toi haploidin ja diploidin käsite esille. Ja nyt kun ajatellaan tätä kasvua, kehittymistä täällä alkiovaiheessa, niin tässä nyt tulee siis zygootti, morula, blastula, gastrula. Ja geneettisesti se, mitä täällä tapahtuu, on sitä, että aina kun solu jakautuu, se tuottaa tytärsolut, joihin tulee täsmälleen se sama määrä kromosomeja kuin mitä tässä alkuperäisessä jakautumisen aloittaneessa emosolussa oli. Tätä tuman jakautumista, joka edeltää solun jakautumista tällä tavalla, kutsutaan mitoosiksi. Eli tämä kasvu tapahtuu nyt sitten mitoottisesti. Ja mä paan tähän nyt siis kromosomien lukumäärä ei muutu, se voisi vaikka näin nyt sitten ilmaista, kromosomien lukumäärä ei muutu. Mutta kun tämä yksilö saavuttaa sukukypsyyden, niin täällä alkaa täällä takaraajojen risteyskohdassa tuntua sellaista jännää kutinaa, ja se johtuu siitä, että nyt siellä aletaan tuottaa näitä sukupuolisoluja, jotka sitten päätyy sinne romanttisen kynttiläillallisen palloihin. Ja tässä vaiheessa tämä diploidi kromosomin lukumäärä puolittuu. Eli täällä ihan ilmeisimminkin tapahtuu tämä solujen jakautuminen jotenkin muuten kuin mitoottisesti. Aina kun siellä sukupuolirauhasissa, eli munarauhasissa tai kiveksissä, tuotetaan sukupuolisoluja, niin tapahtuukin solun jakautuminen, tai tarkkaan ottaen tuman jakautuminen, josta käytetään nimitystä meiosi. Ja sen tuman jakautumisen jälkeen sitten solukin jakautuu, mutta se on siis meiottista solun jakautumista. Ja tämä nimenomaan tapahtuu vain silloin, kun tuotetaan sukupuolisoluja. Ja sen keskeinen idea on, että kromosomien lukumäärä puoliintuu. Sukusolujen tuotanto meiottisesti. Tuo meioosi on siis se hieno sana. Me tarkastellaan sitä eräällä luennolla, me sitten aika seikkaperäisesti, miten tapahtuu meiosi ja miten tapahtuu mitoosi. Mutta näissä risteytystehtävissä näistä solujakautumisen tavoista meille riittää semmoinen mukavan yksinkertaistettu malli, jolla me pärjätään aivan superhienosti. Ja olennaista nyt onkin näissä risteytysasioissa, että sä osaat ratkaista näitä tehtäviä.